niin kauan kestänyt. Yes! Yeah!
21. Hyökkäinen vaiheen jälkeen 5-4 voitto tänään. Oli aikamoista sekoilua ainakin tuo matsin loppu, niin millä se sieltä kentällä tuntui? No, se oli nyt vähän tollaista flipperiä tuossa lopussa, piti vaan kestää noin maalit. En mä tiedä, ei nyt puhuta tuosta tuomarista, mutta kyllä se vähän sekoitti pakkaa, että kumminkin tuli 3 pistettä. Tyytyväisin mieli himaa. Ja sä oot tän kauden pelannut Käpästä lainalla, niin miltä tää meininki oli Hopsissa ja kolmannessa maistunut? Hyvä meininki, hyvin jätkiä, hyvin päässyt messiin ja saanut paljon peliaikaa. Mä oon nauttinut tosi paljon.
ja sitten vielä pari peliä jäljellä tätä kautta, niin millä lähdetään hakemaan niistä vielä täyspistepotti? Samalla lailla kuin ollaan menty nyt. Meillä on hyvä voittoputki. Pitää vaan pysyä pää kylmänä ja mennä voittaa vaan. Mitkä on niitä ratkaisutekijöitä, jotka avaa asemassa? Nyt pistettä tuli pahaa. No, mulla on kyllä treeneissä käyty läpi aika paljon erikoistilanteita ja vastahyökkäyksiä. Se riippuu ihan vastustajajengistä myös. Joka joukkueella eri näkökulma. Kiitos ja tsemppiä loppukauteen. Kiitos.